Huomenta kaikille. Tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95. Nyt tällainen pieni Pokemon koulu haastevideo, jonka olen luvannut tehdä. Joo, aion haastaa aika monta Mewtwoa otteluihin. Ja meinaan sitten saada sen shinin. Ja monet haasteet on sellaisia, että jos haastaa jonkun tietyn vaikka tuomiokirkon tai ihan minkä tahansa, vaikka naisvuoren, niin salin otteluun, niin siinä on haaste. Ja voin sanoa, että olen siinä käynyt monta kertaa ottelemassa, että voin sanoa, että se ei ole mitenkään helppoa, jos siinä on Slackin tai ihan mikä Pokemon tahansa, niin se voi olla aika vaikeaa itselleni ainakin. Nyt voin sanoa, että aion tänään haastaa Mewtwoon jo 6. kertaa otteluun. Mä oon yrittänyt saada shinya, mutta se on jäänyt haaveeksi. Mutta se on niin kova haaste meikäläiselle, että en oo niin isosta haasteesta edes selviytynyt. Mut kun tällaisen haastevideon nyt aion Pokemon Go:n kerran tehdä, niin esittelen sitten tänään myöhemmin Mewtwoa vähän enemmän sitten, kunhan nyt tässä ehtii, niin kerron Mewtwoa vähän enemmän teille, niin mikä on Shadow Mewtwo, mikä on ihan tavallinen. Niin. Voin sanoa, että Shinylla on enimmäkseen kauniimpi häntä kuin tällä tavallisella. Minkä mä oon saanut sen yhden... No, yksi haaste oli, että ottelin Giovannia vastaan. Haastoin hänet jo 7. kertaa, niin aika kova haaste oli silloinkin. Ja Giovannia vastaan en ole otellut niin hyvin, kun aina välillä tuntuu, että aina häviää hänelle, mut ei se mitään. Oppii aika paljonkin, vaikka haaste onkin aika niin sanotusti kova haaste meikäläiselle, kun ottelee Giovannia vastaan ja sitten kaikkia muita tiettyjä saleja vastaan, niin siinähän on aika monet kouluttajat varmaan ajattelis, että entä mikä on tietty Pokemon, mikä pärjäisi. Olen itse kyllä voin sanoa, että aion haastaa ihan minkä tahansa kouluttajan otteluun, vaikka haaste onkin aika jännittävää, että voi olla, että ottelu oli aika voin sanoa, että haaste oli
Ensimmäistä kertaa, kun ottelin Giovannia vastaan, niin en tiennyt hänestä sen jälkeen mitään. Mut joo. Mut täällä mennään sitten. Mut joo. Tällainen video tällä kertaa. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa ja kommentoikaa, jos jää jotain kysymyksiä tähän Pokemon Go pieneen haastevideoon. Voitte kommentoida ja jättää sellaisia kommentteja, mitä jää mieleen Giovanni-haasteesta ja Leaderi-haasteesta ja kaikista muistakin. Joo, palataan myöhemmin tänään asiaan. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Tilatkaa mun kanavani ja kommentoikaa ja painakaa tykkäysnappia. Se olisi sitten seuraavan kertaa morjens ja nähdään sitten tänään myöhemmin. Moi moi!